Mitä mieltä, Marika, olet liittovaltiosta? No kyllä mun mielestä ehdottomasti EUta pitää kehittää itsenäisten valtioiden yhteisönä. Tämä EU on alun perin perustettu sitä varten, että tehdään yhteistyötä isoissa asioissa, vaikka turvallisuudessa tai tässä sisämarkkina-asiassa, mutta jos me lähdetään siihen, että tämmöinen sakki päättää niin kuin yksityiskohtaisesti jokaisen maan asioista, ja kuitenkin meillä on paljon erityispiirteitä, niin siitä ei hyvää seuraa. No mitä olet mieltä yhteisvelasta? No se oli virhe, että otettiin yhteisvelkaa ja sen niin kuin vahtiminen, että mihin ne velat loppujen lopuksi tai ne rahat käytetään, se on todella haastavaa. Ja takaisinmaksukin on vähän sitä sun tätä, eli ei yhtään enää yhteisiä velkoja, eikä myöskään yhteisiä veroja tai muita vastaavia rahoitusapparaatteja. Että kyllä näillä rahoilla pitäisi pärjätä, mitä nyt tällä erää kerätään. No, sano 3 tärkeintä pointtia, mitä jos tulet valituksi. Mitkä on ne 3 tärkeitä asioita, mihin keskityt? No, turvallisuus Euroopan tasolla ehdottomasti on tärkeää ja siihen liittyy myöskin huoltovarmuuden vahvistaminen. Ja sitten ehkä kolmanneksi ottaisin tämän nimenomaan, että ylipäätänsä jätetään se pienempi säätäminen vähemmälle ja keskitytään isoihin asioihin ja myöskin Suomen näkökulmaa tuodaan enemmän esille. Muista äänestää.